Minulla on pieni artesaniato lo puoti, ja valmistan gelato, italialainen artesaniatelo, täysin käsityö. Raaka-aineet ovat Suomesta, onko sitten italialainen tai suomalainen. Kaupungilta olen saanut neuvoja, yritystoimintaa ja toimitila löytyy kaupungin kautta. Minä tykkään sellaisia paikkoja, joissa on historiaa ja minun pieni myyntipiste on Wolkoffin talo, että on tosi, tosi vanha puurakennus. Tärkeää minulle on ollut lastenhoito, aikataulut ja juostava aikataulu. Lastenhoito oli niin hyvin järjestetty, että oli aina mahdollista työskennellä. Lappeenranta on hyvin rauhallinen paikka. Yksi paikka, jossa mä menen perheen kanssa, on esimerkiksi antikvariaatti ja Suma. Minä tykkään kirjoista ja vähän vanhoja asioita. Nyt olen kuulunut tosi paljon, tosi monta kertaa, kun avasin tämä pieni puoti, että monta ihmisiä on sanonut, että kiva kun tulit.